Jaha, ja seuraava rottelo. Täh? Jos herra eka ryömis tonne auton alle ja puristelis pakoputkeen, kun siellä voi olla halkeamia. Mitä? Pitääkö minun ryömiä näissä vaatteissa? Saa sinne ryömiä ilman vaatteitakin, mutta kun meillä on sen verran kylmä tää lattia, että siinä voi peppu palentua. On tämäkin homma mennyt tarkaksi. 1352 markan puku. Taitaa siinä olla kyllä 2% kassa-alennusta, mutta... Meinatteko se tukeuttaa nyt pakokaasuihin? Ei suinkaan. Tämä oli aivan normaali tämmönen pakokaasukoe. Näyttää olevan moottorissa vähän epäpuhtauksia. Mites on? Syttyykö tää jääkappiin valo kuin omena vaan? No eipä tietenkään. Helsvetto, minähän tunnen tuon naaman. Minä olen nähnyt sitä painajaisuniakin. Kuulkaa, tämä ei ole mikään unenselittelytoimista, tämä on katsastuskonttori. Mites on? Missäs on tämä separaattorin toinen torvi? No tässähän on molemmat torvet. Jaa, niin näyttää olevankin, juu. Toisesta tulee tietty kermat ja toisesta tulee piimät. Hyvä on, bravo, bravo. Montas kertaa päivässä tää täytyy lypsää vai toimiks tää automaattisesti tää lypsykone? Nyt minä muistan, missä me ollaan tavattu.